parasta verhallinnossa työnantajana on joustavuus ja mahdollisuus kehittyä niin kuin omalla uralla. Verohallinto tarjoaa hyvin paljon mahdollisuuksia kehittää sekä sun teknistä osaamista että muita osa-alueita. Mulle ei valmiiksi kerrota niin kuin välttämättä, että mitä nyt pitää tehdä, vaan mä saan itse päättää, että milloin ja miten mä haluan tehdä sen, tietysti ottaen muiden aikataulut huomioon. No, tää ei ehkä vastannut ihan mun ennakkokäsityksiä verohallinnosta, eli mä olin yllättynyt siitä, miten niin kuin, ketterästi täällä kehitetään ja myös näistä työkaluista, mitä on käytössä. Eli täällä on sellaisia työkaluja, minkä kanssa mä en ole ennen päässyt tekemään ollenkaan töitä. Eli oli tosi positiivinen yllätys. Ja täällä myös panostetaan paljon koulutukseen. Eli mä oon saanut aina tarpeen mukaan koulutusta, jos tuntuu, että nyt jossain jonkun teknologian osalta sellaista tarvii, niin ei ole vielä tullut vastaan tilannetta, että en olisi koulutusta saanut.